Moikkelis koikkelis juuri sinulle siellä, juuri sinulle. Ja tervetuloa tänne Galen kanavalle. Jos kontsa kiinnostaa, niin muistapa laittaa kanava tilaukseen. Koska nyt se pinkki, Viisa? Nyt se pinkki. Pinkki olisi tehnyt nimittäin kutaa. Pinkki olisi tehnyt kutaa. Ai juman kekka. Ai. Kyllä ne pinkit sieltä vielä tulee. Mä olen päättänyt, että tänä iltana tulee pinkit. Tuplana. Neljän kimpat siellä alhaalla vaan on harmi, eikä tuu huomista saada. Eipä. Nyt se pinkki tulee. Sinistähän siellä on jonkun verran. Tuleeko siniset? Ei kun ne... Eihän ne kun noin ne vihreä. Eipä. Et kai sä nyt karkaa kaivon vielä sieltä. Hetkinen. Näittekö mikä mällykäli? Ja nyt on vielä muutos tulossa muuten. Traatapa pinkit siihen vielä. Ois muuten aika maagista. Ei tää nyt raattu pinkkiä päälle vielä, mutta otetaan vastaan, ehdottomasti. Siinä oli kaunista katsottavaa karkalta. Semmoista oikeaa oppista ja kaunista toimintaa. Näin se kuuluu toimia. Miettikääpä, kun siinä olisi ollut pinkit, eikä siniset. Ja heti seuraavalla spinillä tulee Big Win. 14 vihreitä päräytti nimittäin. Heti seuraava spin. Hyi. Nyt pojat on muuten, nyt on sykkeitä. Minähän sanoin teille. Sanoinko minä jotakin, että ne pinkit tulee? Sanoinko? Pitkästä aikaa ja 2 euron panoksella. Tulee. Ja katsokaa mikä luhari sieltä tulee. Taasko mennä. Nyt minä voin luota, että karka on nimittäin ilmiliekkeessä. Tää on ihan käsittämätöntä. Annapa siihen Wildeville. Katsokaa saldoa. Ei tullu Wildeville. Huhhuh. Näittekö ton äskeisen, mitenkä se kaivo noi pinkit? Tuplana, 2 euron betsillä. Eka siniset. Sitten tuplapinkit kaupan päälle. Voiko tältä peliltä enempää pyytää? Suokeli.
Onpas taas kauniin näköistä touhua täällä. On. Nyt siis... Nyt on karka. Nyt on karka niinku... Mä tärisen ihan vieläkin tuosta tuplapinkkeestä. Mä tärisen täällä. Mut se kai on sallittua varmaan. Karka tuli, mut nyt ei oo kyllä, ei oo tota ihan mahdottomia voittoja tuloillaan, mut tota, eipä toi nyt haittaa. Hyi. Hyi, että minä joka toi, että elää nyt, että tulee sieltä meillä normaali pinkitsa. Huhhuh. Hei, mitä? Mitä täällä tapahtuu? Mitä täällä tapahtuu, jätkät, ihan oikeesti? Salto on kohta 4 000. Siis, mä tarisen täällä. Mä tarisen. Ihan oikeesti mä tarisen. Siis karkoja tulee koko ajan. Tuplapinkit. Joo. Nyt on nimittäin... Tässä ei ole ihan oikeasti mitään järkeä. Tässä ei mitään järkeä. Ei mitään järkeä. No. Siellä on kohta palaa se 4 000. Kyllä. Oi, siellä olisi hyvää tota... Pötkylä ylhäällä, punaista. Hyvä. Ja sitten se Wildi Viilto. Ihan nyt ensimmäisellä Wildi. Kius. Siihen kun olisi Wildiviilta tärähtänyt, niin se olisi ollut varma karka. Ihan varma karka. Sieltä oli mitta luhari tulossa vielä ja se olisi ollut kerken tyyni. Jaha. No tämä ei kyllä tuottanut tulosta. Oli sieltä olisi luhari ollut taas ja keltaista niin porkulaisesti. Noi on semmosia mestyjä ja paikkoja, että siitä kyllä karka lähtee hyvin helposti rakentumaan. Jahas, pitäisikö meidän lähteä vähän sähkäröimään? Muuallekin tietenkin kuin tänne entisen Anttilan, mikä tää nyt on, kattoparkkipaikalle. Tässä testailen vähän, että minkälaista tää on kuvailla. Joo, kyllä mun täytyy ehkä se action camera hommata. Pitääkin. Kyllähän tää nyt tälleenkin menee, mutta helpompi se ehkä on, kun on se actioni kamera. Mitä niitä nyt on, GoProta ja muita mukavia. Tätä kautta kyllä nyt lähdet tuonne liikennöimään. Otetaanpas niin sanotusti uusinta lähtö. Onneksi on paukkuja. Jaha, mulla oli pikkusen tuossa zoomia päällä. En tiedä, huomasitteko. Näköjään oli. Vilkastetaan nyt samalla tässä, ennen kuin lähdetään tuonne alas, että miltä näyttää Kuopion tori.
näin, lintuperspektiivistä. Ovet sulkeutuvat. No niin, tästä me pääsemme aika helposti tuonne. Vähän epätasaista menoa. Hyi. Tämmöset täytyy kerätä pois. Ihmiset hajottaa jalkansa, eläimet hajottaa jalkansa ja kulkuneuvot hajottaa renkaansa. Pörähdettiinkin satamaan. Tässä on sen verran tämmöstä mukulameininkiä, että täällä mä en kyllä rupea. Tällä värkillä ajelemaan. No tuolla ehkä voi. Siellä on vanha satama, ravintola, vanha satama. Onpa tullut sielläkin käytyä. Voi räkää, just tuli puhelu. Mulla on yksi meno, mutta se meno piti olla vasta tuonnempana päivällä, mutta mun täytyykin lähteä nyt, jotenka takaisin autolle. Sieltähän sitä piti kumminkin sitten tulla takaisin. Lukossa se ovi, mistä mä menin ulos. Ja siellähän sitä taas ollaan kyydissä. On kyllä hyvä. Hyvä värkki. No niin, toi pitää napsauttaa.